Ja asuntoon kun tullaan sisään, avautuu heti tilava aula, jossa naulakot. Sitten siirrytään toiseen makuuhuoneeseen, jossa tosiaan parketti lattiat ja josta pääsy myös aivan huikeaan kokoiseen vaatehuoneeseen, jossa käynti myös eteisestä. Makuuhuoneesta on hienot näkymät Prisman ja Retail Parkin suurtaan sekä Halikon Lahtikin siellä taisi vilahtaa. Asunnon lattiat on vaihdettu ajattoman harmaiksi ja ne on laminaattia. Toisesta makuuhuoneesta on näkymä sisäpihalle päin ja siellä on myös tilavasti kaappitilaa. Keittiössä on kodinkoneet uusittu, siellä on tila keittiön pöydälle ja sieltäkin näkymä sisäpihan suuntaan. Jääkaapissa on myös pakastin. Kylpyhuone on laatoitettu. Siellä on suihkuverho, kalusteryhmä ja paikka pyykinpesukoneelle. Olohuone on tilava, näkymät kahteen suuntaan. Olohuoneesta käynti myös parvekkeelle, josta myöskin aukeaa huikeat näkymät kohti Halikonlahtea ja Prismaa sekä Retail Parkia. Toisesta ikkunasta näkymä on Halikon keskustaa ja kirkon suuntaan. Ota ihmeessä yhteyttä.